sille vierelle, niille jotka on joka päivä. No niin, terve vaan kaikille meikäläisen nimi on Tuloksia. Tervetuloa uuden videon pari. Ja minä aiheena on hammaslääkärissä käynyt. Juu. Nyt tuli sitten lasku. Laskukin mukaan ja... Joo, nyt sitten pienelle kävely reisulle ja... Ei, en mä tiedä menekö mä illalla kävelylle. Mä oon puutunut olo, koska mun puutunut niin. Joo. Joo. Puutunut nimi on vähän puutunut olo. Meikäläisellä. Nyt. Joo. Nyt sitten. On hammaslääkäri käynyt. Täytyy lähettää äidille kuvaa laskusta. Joo. Nyt pieni muodon lenkki tehdä ja pari YouTube-videoa. Joo. Se oli aika nopea hoito. Nopea hoito. Ihme, että se puutunut. Se piikki, jota laitettiin noin. Suuni. Se ei yhtään niinku sattunut. Joskus se on kyllä sattus. Kun se piste. Ai, joskus mun on puututettukin jotain hammasjuttuja tehnyt, niin mun on joskus puututettunut. Niin. Se joskus sattus, mutta ihmeen kumma nyt ei sattunut. Ollenkaan kun se laittoi se piikki, puutunuspiikki suuhun. Näin noo, nähä näin. Jos te nyt ihmetelle, että miksi mä puhun näin outosti kautta sönkösti, niin se on sen takia kun mut puututettiin. Niin kuulet ei ole vielä. Mun on nyt poistettiin hammaskivi. Niin. Sellainen operaatio. Mun ehdin tänään. En oo ehtinyt katsoa. Näin ehtisin. Millaisen mä oon jo. Milloin on seuraavaksi aika. Joo. Näällä vaan mennä. Kova vauhtia. Kotiin päin ja... No en mä tiedä, menenkö mä vielä kotiin, mutta... Joo. Ei edes vielä mennä töihin, mutta... Mulla ei ole tänä käyntöjä päivä, niin ei mennä sitten turha töihin, kun sain kerran vapaaksi. Joo, vähän outo puhua, kun huulet on vähän puutunut. No, tässä nyt kumminkin joku video. Joku video tulee. Joo.
Joo. Vähän kummallinen olo uinunuksen jälkeen. Juu. Ja vähän kylmää. Kun ei oo hanskoi ollenkaan. En mä tiedä miksi mulla ei oo hanskoi ennen kuin mä lähden kävelylle. Näin on. Täällä nyt sitä mennä. En tiedä menetä vaan illalla kävelylle. Saan nyt nähdä. Mennäänkö? Joo! Katsotaan pystyinkö mä syömään, että mitä täällä vielä tehtiin, kun pääsee kotiin. Mä en oikein pysty puremaan kunnolla. Ehkä syön sitten, kun tää puututus on ohi. Sori, jos mä puhun näin hassusti. Nyt tulee ässä ihan hassusti. Juu. Nyt tulee aika hassusti sanottu ässä. Nyt ei varmaan tajuta, että miksi. No, miettikö nyt, kun käytte hammaslääkärissä ja sut on just puututettu, niin sit kun te koitatte puhua, niin niin ei siitä tuu mitään. Näin tulee jotenkin, mutta ässä ei tuu kunnolla niin kuin ennen puudutusta. Et, juu. Joo. No.
hankala, kun ei ole reppuukaan mukana näitä paperien takia. Onneksi ei nähtynyt lentoa, kun se tippus maasta. Vitsi! Mitäs kun soittaa taksi? En tiedä. Mut joo. Nää videot taitaa olla nyt tässä. Se on sitten. Tilo kanava, se on moro. Tila, Jonttu Vlogs YouTubesta se vielä vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.